The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Hyvää iltaa, hyvät ystävät. Tässä onkin näytöllä tämän illan webinaarin tavoitteet. Eli aiheena on DNA-sumien tarkasteleminen ja tutkiminen. Ja tavoitteena on, että tämän jälkeen tiedät enemmän DNA-osumistasi, löydät heihin sukulaisuuspolkuja ja opit käyttämään MyHeritagen DNA-työkaluja. Minä olen Annika Heikura ja olen toiminut 3 vuotta MyHeritagen Suomen maa vastaavana. Normaalistihan meillä on Juha Vuorella pitänyt näitä webinaareja, mutta hän oli nyt estynyt, joten minä kerron teille tästä asiasta. Mutta ennen kuin menemme varsinaiseen asiaan, kerron muutamia muita mielenkiintoisia juttuja. Eli MyHeritagella on nyt tämmöinen uusi Education-tietopankkisivusto. Sen osoite on education.myheritage.fi. Ja se toimii nimenomaan tämmöisenä tietopankkina. Siellä on vaiheittaisia ohjevideoita. Niissä on suomenkielinen tekstitys. Suomenkielisiä informatiivisia artikkeleita MyHeritagen tuotteista ja palveluista. Sitten siellä on taas pitkiä webinaareja, suoria ja nauhoitettuja. Muun muassa kaikki 5 aikaisempaa suomenkielistä webinaaria. Suurin osa toki on englannin kielellä. Ja sitten siellä on tämmöisiä ladattavia resursseja, jos esimerkiksi olet menossa haastattelemaan jotain sukulaista sukututkimusta varten, niin siellä on tämmöinen kysymyspatteristo, jonka voi tulostaa mukaan, niin ei mikään tärkeä unohdu. Toinen asia, mistä haluaisin kertoa, on MyHeritage Live 2020 käyttäjäkonferenssi. Se on 3. vuosittainen konferenssi nyt MyHeritageissa. Aikaisemmat oli Oslossa ja viime syksynä Amsterdamissa. Ja nyt sitten lokakuussa mennään Tel Aviviin. Ja sinne voi rekisteröityä ja tuossa osoitteessa live2020.myheritage.com. Siellä on tällä hetkellä voimassa vielä tämmöiset varhaisen varaajan edut, eli liput eivät maksa kovin paljon. Nyt jos tulee kysymyksiä, ajatuksia, kehitysehdotuksia mieleen, niin niitä voi kirjoitella tuohon sivupaneeliin tai lähettää minulle sähköpostilla annikka.heikura@myheritage.com. Pyrimme totta kai vastaamaan kaikkiin. Ja tällä viikolla olen lähdössä Tel Avivin pääkonttorille, joten kehitysehdotukset lähtee sinne mukaan, jos vain niitä lähetätte. Tämän webinaari nauhoitetaan. Se löytyy sitten osoitteesta familytreewebinars.com ja se tulee myös sinne Education-sivustolle. Familytreewebinarsissa on hyvin paljon monia muitakin kuin MyHeritagen webinaareja. Kaikki liittyvät jollain tavalla sukututkimukseen. Sitten tämän webinaarin lopussa arvomme taas 2 tuotepalkintoa totutusti. Eli toinen on MyHeritage Complete-sopimus vuodeksi. Se on MyHeritagen paras sopimus ja koostuu 2 eri sopimuksesta, eli sivustosopimuksesta ja datasopimuksesta. Ja siinä on rajoittamaton sukupuun koko, automaattiset smart matches, instant discoveries ja record matches osumat, puun johdonmukaisuuden tarkistin, kaikki DNA-työkalut kuuluvat siihen. Ja tuossa on 10,5 miljardia historiallista tietoa. Niitä on jo tällä hetkellä 11 miljardia, kun joulukuun loppupuolella niitä lisättiin.
Ja toinen tuotepalkinto on perinteisesti MyHeritage DNA-pakkaus. No, silloin kun DNA-tulokset tulevat ja niitä osumia sitten on joku 10 000, 20 000, niin tunnelma on niin kuin suursiivouksen alla. Mökki on sen näköinen, niin kuin siellä olisi atomipommi käynyt ja ei oikein tiedä, että mistä aloittaa. Ja kun sitä kahtelee, niin tuntuu, että ei tästä tule ikinä mitään. Mutta ihan niin kuin tämän siivouksenkin kanssa, yksi huone kerrallaan, yksi asia kerrallaan, selviää myös nämä selviää näistä DNA-osumistakin. No, vähän DNAn yksityisyydestä ihan ensimmäiseksi. Eli siellä asetuksissa on oletuksena, että DNA-osumat ovat käytössä. Jos sinä haluat jotain muuta, niin sinun pitäisi muuttaa niitä asetuksia. Eli voit estää tai poistaa DNA-osumat omasta ja muista hallitsemistasi profiileista. No, mitä tietoja sinä saat DNA-osumastasi? Tai mitä sinusta DNA-osumasi, mitä tietoja sinusta saa? Saa nimen, saa osuman laadun, ennustetun sukulaisuussuhteen ja sukupuun tiedot, jos sellainen on. Tämä tietysti edellyttää sitä, että molemmat ovat sallineet DNA-osumat yksityisasetuksissaan. Oman DNA-pakkauksen ja tulokset voi poistaa milloin vain. Niitä ei sen jälkeen voi sitten palauttaa, ne todella poistuvat. Siinä mielessä tuo roskakorikuva on pikkusen väärä. Roskakorista voi sen rypistetyn paperin ottaa pois, mutta nämä eivät sitten palaudu ikinä. No, sitten näistä asetuksista, eli ne löytyvät sieltä sivuston oikeasta ylälaidasta. Nimen vieressä on tämmöinen pikkuinen nuoli, josta aukeaa pudotusvalikko. Ja täällä on kohta sivustoasetukset. Niin siitä kun klikkaa, niin pääsee asetuksiin. Sieltä löytyy sivustoasetukset, yksityisyysasetukset ja DNA-asetukset. Ja tässä on nyt mulla nämä DNA-valinnat, DNA-asetukset. Eli nämä voi kaikki sallia, osan sallia tai ei sitten mitään. Esimerkiksi täällä tämä salli DNA-osumat MyHeritageissa. Tämä on se oletusasetus. Täällä kun on näitä harmaita pallukoita, siellä on kysymysmerkkiä sitten tuon pallukan sisällä, niin siitä kun klikkaa, niin saa lisätietoja siitä, mitä mikin asetus merkitsee. Sitten kun viet hiiren DNA-välilehden päälle, niin sieltä aukeaa pudotusvalikko, jossa on kaikki mahdolliset DNA:han liittyvät asiat. Ja siellä on ensimmäisenä yleiskatsaus, etnisyysarvio, DNA-osumat, työkalut. Sitten on tämmöinen hallinnoi DNA-pakkauksia sivusto tai sivu. Tutkimukset, eli anonyyminä voi osallistua tämmöisiin DNA-tutkimuksiin. Ja sitten paikka, mistä ladataan toisesta palvelusta DNA-tietoja. Ja viimeisenä, mistä tilataan
DNA-pakkauksia. No katsotaan vähän tätä yleiskatsausta. Ensimmäinen sivu on tämän näköinen, eli siinä on nyt DNA-tulokset minulle. Ja minä esimerkiksi hallinnoin useita muita pakkauksia testattujen puolesta, niin minä voin täältä sitten valita jonkun toisen henkilön, jonka tuloksia tarkistelen. Ensimmäiseksi kerrotaan etnisyysarviosta ja siinä on ainoastaan kolme suurinta etnisyyttä. Sitten jos haluaa katsoa vielä tarkemmin, niin voi klikata täältä oikealla laidalla katso koko arvio. No niin, sitten DNA-osumat on jaeteltu sillä tavalla, että on lähiperhe, laajennettu perhe ja sitten kaukaiset osumat. Ja tuohon oikeaan laitaan me on laittanut sitten, että mitä noihin eri ryhmiin kuuluu. Esimerkiksi kaukaiset osumat on kolmansista serkuista sitten etäserkkuihin. Ja kun klikkaat mitä tahansa näistä ryhmistä, niin tämä fontin väri muuttuu violetiksi. Ja pääset siitä tai sitten täältä ympyrästä suoraan katsomaan tämän ryhmän, tähän ryhmään kuuluvia DNA-osumiesi. Muut jää silloin pois. Toiset ovat kiinnostuneet nimenomaan näistä läheisimmistä osumista ja toiset saattaa olla kiinnostuneita sitten näistä kauemmista osumista. Ja silloin tässä voi jo tavallaan heittää muut vähäksi aikaa odottamaan ja keskittyä johonkin yhteen ryhmään, joka on sitten pienempi. No sitten voit katsoa, että missä DNA-osumasi asuvat. Tähän on laitettu maat alekkain ja sitten on osumat, minkä verran on missäkin maassa sinulla osumia. Ja täällä samaten, jos klikkaat karttaa tai klikkaat täältä, jos haluat esimerkiksi tarkistella kaikkia Kanadassa olevia osumia, niitä on 152 mulla tässä. Klikkaan tästä, tämä muuttuu violetiksi ja pääsen tästä suoraan katsomaan niitä osumia. Eli voi sitten oman kiinnostuksen mukaan vähän näitä tarkastella pienemmissä ryhmissä. MyHeritagen etnisyysarviossa on 42 etnisyyttä. Ja tässä on nyt sitten yleiskatsaus osumien määrästä kussakin etnisyydessä. Tässä on ensinnäkin vasemmalla on nämä minun etnisyyteni ja tästä loppuun sitten onkin kaikki nollaa. Täällä on sitten osumien määrä. Mulla on esimerkiksi balttietnisyyttä on 4,4% ja semmoisia osumia, joilla on balttietnisyyttä on minulla 3122. Eli voin tarkastella näitä etnisyyden perusteella. Ja tässä samalla tavalla, kun klikkaan esimerkiksi tätä osumamäärää, niin pääsen katsomaan nimenomaan näitä osumia. Nyt näitä osumia on paljon enemmän tällä oikealla puolella kuin mitä mulla on yhteensäkään, mutta se johtuu siitä, että
monilla ihmisillä on useata etnisyyttä ja tähän on otettu kaikki ne, joita on vähintään 10% osuman koko etnisyydestä. Ja sen takia tuo määrä ei sitten täsmää niin kuin kokonais-DNA-osumien kanssa. No, tässä on sitten etnisyysarvio. Ja taas, jos olen valinnut tänne jonkun toisen henkilön, niin hänen etnisyysarvionsa tulee tähän. Voin katsoa kaikki nämä omat etnisyydet tai sitten ottaa tähän kaikki tuetut etnisyydet mukaan. Voin klikata tästä näytä intro. Eli siellä etnisyys sitten näytetään tämmöisellä hauskalla tavalla. Siinä on mukana musiikki. Voin myös jakaa sen jaan napilla esimerkiksi Facebookissa ja tulostaa. Täällä suurin etnisyys on aina tämmöisellä tummalla violetilla. Ja sitten sitä mukaan, kun etnisyysprosentti pienenee, niin väri vaalenee. Yksi semmoinen, mistä kovinkaan monet eivät ole tietoisia, on tämä valintaruutu. Näytä oman sukupuusi tapahtumat. Eli näet tässä, kun valitset tämän omasta sukupuustasi synnyin- ja kuolinpaikkoja. Ja ne on kolmesta suurimmasta etnisyydestä. Siitä on, voi katsoa sitten, että millä tavalla nämä niin kuin korreloi sukupuussa oleviin tietoihin nämä etnisyysarviot. Ihan mielenkiintoinen juttu. No sitten DNA-osumiin. Mä oon tässä ottanut taas näitä omia osumia. Lähinnä käyttänyt tytärtäni tässä ja yrittänyt piilotella sitten kaikki semmoiset tiedot, mitä ei saa näyttää. Tässä kerrotaan ensinnäkin, että mulla on 32 968 DNA-osumaa. Ja nämä tulee nyt sitten tällä sivulla sillä tavalla, että 10 kappaletta on aina sivullaan. Tässä kerrotaan ensinnäkin, että mistä maasta tämä henkilö on, missä maassa hän asuu. Ja täällä on mahdollisuus ottaa yhteyttä tähän osumaan. Tässä on arvioitu sukulaisuussuhde. Ja kun tästä harmaasta pallukasta klikkaa, niin siitä tulee sitten tämmöinen graafinen esitys. DNA-osuman laadusta kerrotaan täällä, eli paljonko on jaettua DNAta tai yhteistä DNAta prosenteissa ja sitten senttimorganeissa. Jaettujen segmenttien määrä kerrotaan. Tässä niitä on 24 ja suurimman segmentin koko. Sitten täällä voi tarkastella tätä osumaa vähän paremmin. Tarkemmin. Ja sitten täällä on näytä puu. Ja katsotaanpa tätä puuta. Eli sukupuu näkyy tämmöisenä sukutaulunäkymänä. Tässä on vain suorat esivanhemmat, eli sisaruksia ja puolisoita ei ole. Ja naiset on esitetty tässä tyttönimellään. Täällä on sitten loppupäässä on nuolia, josta päästään vielä kauemmas, kaukaisempiin sukupolviin, jos on tarve. Monet
tykkäävät tästä sukupuuesitysmuodosta enemmän. Sen takia, että tässä ei tarvitse vieritellä kovin paljon. Eli tämä on hyvin tämmöinen kompakti näkymä. Jos katsotaan tarkemmin tuota sukupuuta, niin siellä on nyt sitten korteilla on tämmöisiä ruskeita pallukoita. Ne tarkoittavat record match, siis osumia. Ja MyHeritageissa on vielä tässä vaiheessa pikkusen hämmentävää se, että nämä sisältävät historiallisia tietoja, eli kokoelmissa olevia tietoja, niitä on se 11 miljoonaa. Mutta sitten myös Genin ja Family Searchin sukupuissa olevia tietoja. Ja ne katsotaan historiallisiksi tiedoksi tällä hetkellä sen takia, että Smart Match, siis osumat, ovat nimenomaan MyHeritagein sukupuihin. Tuota ruskeita pallukkaa, kun klikkaa, niin sitten saa näkyviin nämä osumat. Eli ensin kerrotaan, että mitenkä on tilanne minun puussa ja sitten, että mistä ne osumat on löytynyt ja mitä siellä on. Näitä tulee sitten myöhemmin, kun puhutaan noista sukulaisuuspoluista, niin siellä vastaan. Eli siellä pystyy sitten heti tarkistamaan, että onko yhdistetty oikein. Mutta siitä vähän myöhemmin. Tässä on tarkastele DNA-osumaa vähän lähemmin. Eli tarkastellaan tätä minun tytärtäni, joka on osumana. Täällä on tämmöinen paikka, mihin voit kirjoittaa muistiinpanoja. Ja ne voi tallentaa sinne. Sitten kerrotaan tästä DNA-osumasta arvioitu sukulaisuussuhde. Ja sitten tämä DNA-osuman laatu. Ja kun sitä arvioitua sukulaisuussuhdetta klikkasi, niin tulee tämmöinen graafinen esitys, jossa tummemmalla violetilla olet sinä ja sitten vaaleammalla violetilla nämä vaihtoehdot. Nyt jos tämä olisi joku muu sukulaisuussuhde täältä kuin tyttäreni, niin sitten voisin näitä vaihtoehtoja vähän katsoa sen mukaan, että mitä on sukupuussa tietoja, sukututkimustietoja, esimerkiksi ikää ja mahdollisesti paikkakunta, muut sukulaiset. Sitä kautta pystyy sitten myös päättelemään, että mikä se mahdollisesti todellisempi sukulaisuussuhde näistä vaihtoehdoista olisi. Sitten sieltä saadaan myös jaetut, eli yhteiset osumat, mitkä ovat meille yhteisiä. Tällä puolella, vasemmalla puolella ovat nämä arvioidut sukulaisuussuhteet minuun. Keskellä on se henkilö ja oikealla puolella on sitten arvioitu sukulaisuussuhde tähän minun osumaani. Ja täältä pystyy nyt sitten hyvin paljon myös päättelemään, mikä se todellinen sukulaisuussuhde sitten mahdollisesti olisi. Täällä on kaikki nämä osuman tiedot, jaetut prosentit DNAta. Ja sitten täällä on aivan oikeassa laidassa on myös tämmöinen merkki, jos meillä kaikilla on
triankuloituja segmenttejä. Nehän ovat semmoisia kromosomiseläimissä, jos löytyy triankuloituja segmenttejä, niin todennäköisesti kaikkien niiden ihmisten kesken tai kaikilla niillä ihmisillä on yhteinen esivanhempi. Sitten saadaan myös DNA-osuman kanssa jaetut etnisyydet. Eli tässä näkyy vasemmalla minun etnisyyteni, etnisyysprosentit, ja sitten tässä vieressä oikealla osumani etnisyysprosentit. Anteeksi. Minnekään minä nyt hävisin. Katsotaanpas. No niin. Hetkinen. Mennäpäs takaisin. Täällä. No niin. Anteeksi tuo mokaileminen. No sitten voit katsoa tätä osumasi kromosomiselämässä ja tutkia, että minkä pituisia yhteisiä segmenttejä teillä on. Mitä pitempiä yhteisiä segmenttejä löytyy, niin luultavasti sukulaisuussuhde on läheisempi. Jos on paljon pieniä, niin sitten sukulaisuus on kaukaisempi. Ihan tuommoisena nyrkkisääntönä. Violetilla värillä on jaetut segmentit. Sitten siellä on segmenttejä, joita ei jaeta keskenämme. Ja sitten on tuommoisella rasteroidulla segmenttejä, joita ei ole tutkittu. MyHeritageissa on tosi hyvät suodatustyökalut. DNA-osumille. Eli täältä kun klikkaa tätä suodattimet, niin tähän osuman listan yläpuolelle tulee tämmöisiä suodatustyökaluja. Ja ensimmäisenä siellä on puun tiedot. Ja täällä on oletuksena kaikki puun tiedot, mutta voit valita semmoiset osumat, joilla on sukupuun perusteella tämmöinen sukulaisuuspolkuteoria, theory of family relativity. Tai voit valita semmoiset osumat, joiden kanssa sinulla on smart matches-osumia. Tai sukupuusta löytyy yhteisiä sukunimiä tai yhteisiä paikkoja. Tai sitten voit valita semmoiset osumat, joilla on sukupuu. Kaikillahan sitä ei ole. Moni on tehnyt DNA-testin esimerkiksi etnisyysarvion takia, eikä välitä niinkään sukututkimuksesta. Sitten siellä on toisena valintana kaikki sukulaisuussuhteet. Ja nyt voi sitten valita tästä lähiperheen laajennetun tai kaukaiset sukulaiset. Sitten on sijainnit. Ja
Nämä on nyt kaikki asuinpaikkoja. Eli ei mitään synnyinpaikkoja, vaan nämä osumat asuvat näissä maissa. Eli voit esimerkiksi valita kaikki Ruotsissa asuvat ja tarkastella niitä osumia. Ja sitten siellä on tässä rivissä viimeisenä on nämä etnisyydet. Siellä on lueteltu etnisyydet ja sieltä pääsee valihtamaan. No sitten näitä voi lajitella. Voi esimerkiksi valita ensin vaikka semmoisen, että osuman, jolla semmoiset osumat tarkasteltavaksi, joilla on sukupuu. Ja sen jälkeen lajitella ne osumat vaikka jaetun DNA:n suhteen, se on oletuksena, tai jaettujen segmenttien suhteen, suurimman segmentin suhteen, koko nimen suhteen tai viimeisimmät osumat ottaa sieltä. Ja sitten siellä on viimeisenä on tuo ikkuna, johon voi kirjoittaa sitten esimerkiksi jonkun nimen, millä nimellä haluaa valita näitä. Ja se on minusta näissä hienoa, että voit valita vaikka joka ryhmästä näistä. Sen jälkeen lajitella ne haluamallasi tavalla. Ja voit tehdä silläkin tavalla, että laitat tänne vielä jonkun nimen, jonka haluat mukaan siihen. Eli pystyt rajaamaan pienempiin ryhmiin näitä DNA-osumiasi. Ja silloin niitä on helpompi tutkia. Ja sitten voit tulostaa näitä tiedostoja, eli viedä näitä luetteloita Exceliin ja tutkia omalla koneella. No sitten teorioita sukulaisuuspoluista. Eli nämä on justiinsa näitä Theory of Family Relativity -työkalulla tehtyjä sukulaisuuspolkuja. Eli siellä on algoritmit takana ja ne on laatineet sitten erilaisia teorioita. Teorioita tulee vähän sen mukaan, miten paljon on henkilöitä sukupuussa, miten paljon on tietoja sukupuussa. Mitä enemmän tietoja, niin sitä enemmän luultavasti tulee teorioita. Sitten voi kun näitä teorioita saa, niin kahto, siellä voi olla useampia polkuja näihin tähän lopputulokseen. Tarkastella niitä teorioita, arvioida, että millä tavalla tästä jatkan. No tietojen tarkistaminen on tietysti ensimmäinen, eli teoriat ovat vain teorioita ja avuksi, eikä ne ole aina oikein. Mutta hyvin paljon saadaan näistä vihjeitä, että mikä luotettavuus milläkin teorialla on. No tässä esimerkiksi kerrotaan, että tyttärelläni on 88 löydetystä DNA-osumasta teorioita. Mä olin valinnut täällä tämän, että näillä tarkasteltavilla ihmisillä, tarkasteltavilla osumilla pitäisi olla joku teoria. Tässä kerrotaan esimerkiksi, että tässä on 60-vuotias mieshenkilö ja se on arvioitu tällä sukulaisuussuhde
iso setä kautta iso eno, ensimmäinen serkku, viiva ensimmäinen serkku kahden polven takaa. Tässä on kerrottu nyt sitten nämä osuman tiedot. Ja sitten on kerrottu, että tämä henkilö esiintyy 445 ihmistä käsittävässä sukupuussa. Ja tämän teorian mukaan hän on ensimmäinen serkku yhden polven takaa. Ja sitten pyydetään tarkastelemaan teoriaa, eli ihmisen pitää tai sinun pitää itse tarkastaa se, että pitääkö tämä teoria paikkansa. Ei kannata luottaa suoraan, että joo, että tämä on oikein. Me näytän kohta, miten nämä polut menee, mutta tässä on nyt toinen tämmöinen, tämä ei ole tuo äskeinen 60-vuotias. Ja tässä on arvioitu, että on ensimmäinen serkku ensimmäisen polven takaa viiva toinen serkku. Tuossa on tuo osuman laatu. Ja tässä sukupuussa on melkein 12 500 ihmistä. Ja tämän teorian mukaan tämä henkilö on toinen serkku yhden polven takaa. Ja täällä on kerrottu, että mitä on yhteisiä sukunimiä tyttärelläni ja tällä osumalla. Ja sitten yhteisiä esivanhempien paikkoja. No tässä on nämä polut. Ykköspolku ja kakkospolku. Kumpikin on päätynyt samaan, eli toinen serkku yhden polven takaa. Ja täällä näkyy nämä polut. Eli tämä on sillä tavalla, että aina täältä vasemmalta laidalta alkaa sinun tämä polku. Ja tässä voi välissä olla vaikka kuinka paljon kaiken näköistä, että joudut virittämään tuonne oikealle. Ja täällä oikealla on aina viimeisenä tämä osumasi. Ja nyt tässä tyttärestä niin kun lähdetään tuonne taaksepäin, niin tullaan tänne, eli Tuomas Kuittiseen, ja hänelle on löytynyt sitten Smart Match-osuma toisesta sukupuusta. Ja sieltä kun lähdetään tulemaan alaspäin, niin täällä on nyt sitten tämä tyttäreni osuma. Ja tässä näkyy nyt sitten tämä sukupolvierokin, toinen serkku yhden sukupolven takaa. Tässä on kerrottu, että tämä Smart Match-osuma on 100-prosenttisen luotettava. Eli tiedot ovat tarpeeksi yhteneväiset näissä kahdessa puussa, mutta kannattaa vielä tarkistaa. Ja näissä teorioissa ei koskaan käytetä hylättyjä Smart Match- tai Record Match-osumia. Jos tässä olisi esimerkiksi Tuomas Kuittisesta yhteys johonkin historialliseen tietoon, vaikka kirkonkirjoihin, niin sitten tässä olisi se ruskea pallukka keskellä ja siinä olisi Record Match-osuma. Nyt on Smart Match. Ja kun tuota vihreätä pallukka klikkaa, niin sitten voi tarkastella tätä osumaa. Eli tässä on tiedot minun puussa ja tässä on tiedot tuossa toisessa puussa. Ja sen perusteella on sitten päätelty, että tässä on 100-prosenttisesti luotettavasta osumasta kyse. No tässä on tämä toinen polku. Tämä perustuu nyt kolmeen MyHeritage-sukupuuhun.
samat ihmiset ja tässä on 79% luotettavuus. Täällä on sitten on niin kuin sukupolvi aikaisemmin on lähetty siirtymään tänne toiseen puuhun. Tässä on 100% luotettava osuma, mutta täällä se ei joku 79%. Ja siitä tulee sitten, se menee aina tuo alemman luotettavuuden mukaan, tulee 79% luotettavuus. Mutta aina kun sivusuunnassa liikutaan, niin aina liikutaan toiseen puuhun tai historiallisiin tietoihin. Ja aina on se sinun puusi täällä vasemmalla ja osuman puu on tuolla oikealla. No mitä jos teoria on väärä? Monia ihmisiä on hirveästi haitannut se, että teoria on väärä. Ja on vähän moitettu kuin MyHeritagea, että tulee vääriä teorioita. Mutta nämä nyt kaikki perustuu tietysti sukupuutietoihin. Ja luotettavuutta kannattaa katsoa ensimmäiseksi. Tarkistaa tiedot. No tätä teoriaa ei voi vahvistaa tai hylätä niin, että kumpikin tietäisi sinä ja osumasi, että joo, että nyt sä oot hyväksynyt tämän. Jos sinun puussasi on väärä Smart Match-osuma, niin voit käydä sen korjaamassa ja sen jälkeen väärä teoria katoaa. No jos toinen käyttäjä on tehnyt virheen, niin ainut mahdollisuus on ottaa yhteyttä. Ja DNA-osumiahan voi ottaa yhteyttä. Ja pyytää korjaamaan, jolloin teoria korjaantuu tai häviää. Mutta jos se on jonkun muun kuin se osuman puussa, niin jos ei sinulla ole sopimusta, niin sitten et välttämättä voi ottaa yhteyttä. Silloin voit yksinkertaisesti olla huomioimatta niitä mielestäsi vääriä teorioita, että ei niitä kannata jäädä itkemään, niin jossain vaiheessa sitten oikeaa, että kun ihmiset korjailee noita tietoja puissaan. No sitten siellä DNA-välilehdellä oli tämä hallinnoi DNA-pakkauksia sivu. Ja siellä on kaikki sinun omat ja niiden ihmisten pakkaukset näkyvillä, joita sinä hallinnoit heidän puolestaan. Siellä kerrotaan aina, että kehen pakkaus on liitetty. Ja kerrotaan, tässä on pakkauksen aktivointikoodi. Sitten kerrotaan, että minkä tyyppinen pakkaus se on. Ja tässä nyt ovat kaikki nämä MyHeritage vain perimäpakkauksia, eli se tavallaan alkuperäinen, jos olisi DNA-terveyspakkaus, niin se mainittaisi tässä. No jos sulla on MyHeritage-testi nimenomaan tehtynä, niin täältä klikkaamalla voit päivittää pakkauksen terveyteen. Mutta jos esimerkiksi olet tuonut DNA-tulokset jostain toisesta palvelusta, niin semmoista mahdollisuutta ei ole. Sitten tässä on kerrottu pakkauksen tila. Näissä on kaikki tulokset valmiina. Siellä voi olla esimerkiksi, että pakkaus on saapunut laboratorioon tai sitä prosessoidaan tai jotain muuta. Ja viimeisenä oikealla on kolme harmaata pallukkaa päällekkäin ja siitä aukeaa tämmöinen valikko, jossa voit ohjata pakkauksen uudelleen toiselle henkilölle. Jos esimerkiksi vaikka pakkausta aktivoidessa
se on aktivoitu väärälle henkilölle, niin täällä sen voi korjata. Sitten täällä voi ladata pakkauksia muista palveluista, tarkastella etnisyysarviota, tarkastella DNA-osumia tai poistaa pakkaus kokonaan. Mutta se sitten häviää eikä palaa ikinä. No sitten MyHeritagella on apuna myös muita työkaluja. Eli on tämmöinen kromosomiselä, missä voi vertailla 7 ihmistä keskenään. On DNA-sumien ryhmittely, eli autoklusteri. Ja sitten etnisyyskartat. Mutta näistä nuo 2 ensimmäistä ovat mielenkiintoisimpia. Kromosomiselämässä pyörii koko ajan taustalla tuo segmenttien triangulointi. Ja nämä trianguloidut segmentit ovat sellaisia, jotka 2 tai useampi DNA-osuma jakaa keskenään. Ja sen takia on hyvin todennäköistä, että nämä segmentit on peritty samalta esivanhemmalta. Ja täällä näkyykin nämä trianguloidut segmentit on merkitty tällä tavalla. No, tämän vertailun voi aloittaa sillä tavalla, että täällä on nyt minä. Ja sitten me tänne täältä valitsen DNA-osumia. No niitä on niin hirveän paljon, että voi olla vaikeaa löytää sitä oikeaa. Eli tänne voi kirjoittaa sitten sen DNA-osuman nimen, jolloin se tulee tänne. Näissä vertailuissa jokaiselle vertailtavalle on oma värinsä, joka näkyy sitten tuossa kromosomiselämässä ja ne on helppo erotella toisistaan. Eli ne näkyy tällä tavalla, että tässä on vertailu, siinä on minä ja joku muu. Täällä kerrotaan, että paljonko meillä on näitä jaettua DNAta, jaettuja segmenttejä ja minkä kokoinen on suurin segmentti. Ja kun täällä on tämä punainen tai pinkki, niin se näkyy täällä sitten kromosomiselämässä tällä tavalla. Samaten sitten täällä nämä muut vertailtavat. Ja näitä voi sitten poistaa ja voi lisätä. Täällä kerrotaan sitten, että ketkä näissä vertailussa olevista jakavat keskenään trianguloituja segmenttejä. Ja nyt niitä ei ollut yhtään, eli ne ei näy myöskään sitten täällä. Eli se kerrotaan sitten yhteenvetotiedossa, että jää trianguloituja segmenttejä. Mutta siitä huolimatta jokaisen vertailtavan kohdalle tulee tämmöinen luettelo, jossa näkyy, että mistä kromosomista on kyse, mikä on yhteisen segmentin alkusijainti, loppusijainti ja sitten täällä on nämä senttimorganit ja snipit. No, osumien ryhmittely järjestää osumat jaettujen osumien ryhmiin. Täällä kuvassa esimerkiksi tämä vaaleanpunainen on tämmöinen yksi ryhmä, joka muodostuu ihmisistä. Täällä on ihmisten nimiä sitten. Ja nämä ryhmät edustavat sukusi haaroja. Eli voi tällä tavalla helpolla tavalla katsoa sen sijaan, että jokaista yksilöä erikseen,
niin katsoa näitä ryhmänä. Nämä on aina sukuhaaran ryhmä on niin kuin ihan fyysisestikin eri väreillä eroteltu, että se on, ne on niin kuin helppo erottaa toisistaan. Eli tässä ryhmässä olevat kaikki ovat mulle DNA-osumina ja ovat myös osumina kaikille muille ryhmän jäsenille. Kun tämän autoklusterin tekee, niin ryhmittelyraportin tekeminen kestää vähän aikaa. Tulokset tulevat CIP-tiedostona sähköpostiin ja ne voi sitten avata. Ja täällä kerrotaan, että paras tulos syntyy, kun tämän CIP-tiedoston ensin tallentaa ja sen jälkeen vasta aukaise sitä suoraan siitä sähköpostista. Eli ne on tämmöiset, siellä tulee kolme tiedostoa, jotka voi sitten avata. Ja tuo README-tiedosto on myös ihan hyödyllinen. Nuo kaksi muuta on sitten CSV-tiedosto ja HTML. No, minun osumistani 98 kappaletta saatiin ryhmiteltyä ja niistä tuli 7 ryhmää. Ja tämä ensimmäinen oli isoin, siinä on 69 henkilöä. Sitten on 7, 6, 5 ja tällä tavalla pienenee koko ajan. Ja näitä voi nyt sitten tarkastella ryhmittäin. Eli tässä on esimerkiksi tämä ykkösryhmä. Tässä kohtaa on henkilön nimi. Sitten täällä on senttimorganit ja suurin segmenttien määrä. Ja sitten täällä on mielenkiintoinen tämä sukupuu. Eli täältä pääsee myös suoraan sitten tämän henkilön sukupuuhun katsomaan. Tässä kerrotaan myös sitten, tämä on siitä README-tiedostosta, että mitkä on ollut niin kuin perusteet, kun on tehty tätä autoklusteria. Että siellä on esimerkiksi ollut kynnyksenä 90 senttimorgania ja mitä on niin kuin vaadittu näiltä ryhmän kuuluvilta sitten muita ominaisuuksia. Eli ihan hyvä työkalu tämäkin. No, näihin terveysraportteihin me ei nyt tällä kertaa mennä. Meillä aika loppuu kesken. Mutta meille tulee vielä näitä webinaaria kevään aikana kerran kuukaudessa aina. Eli otetaan sitten vähän myöhemmin tuo terveys-DNA. Siinä on niin paljon asiaa. Mutta seuraava webinaari on maanantaina 3. päivä helmikuuta kello 19.30. Ja silloin on Juha Vuorela hommissa ja aiheena on Family Tree Builder-ohjelma ja sen käyttäminen. Ja sitten meillä on vielä arvonta. Eli ensin tuo Complete-sopimus menee Raimo Hartikaiselle. Ja DNA-pakkaus Saara Tapaniselle. Ja minä välitän teidän sähköpostiosoitteet, niin teihin otetaan yhteyttä, että saatte sitten nuo pakkaukset. Ja Saara voi sitten
laittaa mulle sähköpostin tuon DNA-pakkauksen toimitusosoitteen, niin minä saan sen välitettyä eteenpäin, mutta Raimolle sitten tulee sähköpostia, kun sulla on tuo complete käytettävissäsi. Kiitoksia kaikille ja nähdään sitten helmikuussa. Kiitos.